jotain en kaipaa. Ystävä täällä, jota voimme yhdessä kuljettaa. Kun yö saapuu, tähdet syttyy, muistot meitä ikuisesti lyö. Vailla vierellämme joulun valon, onnen polku piirtää taikukantaa. Vailla vierellämme joulun valon, rakkaus ja rauha aina mukana. Kiinnostaako kanavointi? 7 ohjenuoraa kanavoinnin aloittamiseksi. Kanavoidut tekstit ovat viestejä henkimaailmasta esimerkiksi ylösnousseilta mestareilta, enkeleiltä tai valonolennoilta. Mutta kanavoitua viestejä voi tulla myös kosmisilta ystäviltämme avaruudesta. Kanavana voi toimia, jos on tarpeeksi herkkä vastaanottamaan viestejä toisesta maailmasta. Kanavoidut tekstit auttavat meitä yhdistämään luovaan lähteeseen, jonka kautta voimme auttaa maapallon energioita nousuun. Toki kanavoidaan voi myös alempia henkimaailmoja, mutta niiden viestit harvoin resonoivat kanssamme, sillä ne ovat matalempia, värähtelytaajuutta ja pitävät sisällään pelkoa. Kanavointiin sisältyy paljon henkistä ennakkoluuloa. Monet pitävät kanavointia mahdottomana, epäsopivana ja yliluonnollisena. Vaikka rukouksen tai meditoinnin kautta saamme viestit, saattaisi olla ihan ok. Tämä ennakkoluulo liittyy pelkoon, sillä varsinkin aiemmin kanavana toiminut henkilö saattoi mennä transsiin, ja se saattaa olla monelle hämmentävä kokemus. Transsitilassa kanavoijan persona häviää, ja hän saattaa puhua oudolla äänellä, näyttää erilaiselta, ja hänen fyysinen kehonsa voi olla oudossa asennossa. Transsitila saattaakin olla myös kanavoijalle raskas tila. Uudessa energiassa kanavointi tapahtuu enemmänkin yhteensulautumisena tai yhteisenä ajatuksena. Enää henkioppaiden ei ole tarvetta vallata, vaan kanava ja henki toimivat yhteistyössä. Uuden ajan energiat mahdollistavat siihen hienovaraisemman yhdistymisen. 7 ohjenuoraa kanavoinnin aloittamiseen. 1. Lue ulkoinen ja sisäinen kanavointipaikka. Valitse sopiva paikka, missä kodissasi kanavoit, ja tee paikasta kaunis ja selkeä, jossa on hyvä virittäytyä. Luo myös kanavoinnin alussa mieleesi rauhallinen, kaunis ja neutraali paikka, mihin voit kutsua korkeimmat itsesi tai ja henkioppaasi. 2. Meditoi kautta ota yhteys. Aloita meditoinnilla ja kun olosi on rento ja harmoninen, kutsu opas paikalle. Ole avoin, äläkä pelkää, äläkä epäröi. Luota siihen, että saat yhteyden. Tuntemukset voivat olla hyvin hienovaraisia ja sinusta tuntuu, että keksit kaiken omasta päästäsi. Mutta ole kärsivällinen. Oppaat ovat kevyitä ja niillä on hyvä huumorintajo, joten leiki ja luota. 3. Vahvistu. Kun aistit jotakin tai jonkun, pyydä sitä tulemaan lähemmäksi. Pyydä sitä vahvistumaan. Keskity myös kehosi tuntemuksiin. Tunnetko vilun väristyksiä, laajentumista, avautuuko sydämesi, alkaako sinua naurattamaan. Tarkkaile ja tutki tilaa ja energiaa. Mieli avoimena. Muista, että henki voi olla erilainen olento ja suuremman itsesi korkeampi, sillä ei ole merkitystä, koska perimmiltämme olemme kaikki yhtä. 4. Esitä sisäisiä kysymyksiä. Miltä olento tuntuu? Onko se mies, nainen? Onko merkitystä? Onko se enkelimäinen, maanhenki, avaruudesta? Miksi se on tullut luoksesi? Kun olet saanut siihen kontaktin, kysy, onko se korkein ja paras opas sinulle tällä hetkellä. Tunne ja aisti tai kuuntele, onko vastaus kyllä vai ei. Jos vastaus on ei, kiitä ja etsi uusi yhteys, joskus henget testaavat. 5. Tutustu. Kun olet löytänyt oman oppaasi, voit kysyä sen nimeä ja miten voit sen tunnistaa vastaisuudessa. Aina ei nimi
nouse esiin, vaan energia saattaa ilmentyä värinä, kihelmöintinä kehossa tai aistimuksena. Jos nimi nousee esiin, mutta se on heikko, voit leikitellä sanalla. Ehkä se vahvistuu. Nimi ei ole kuitenkaan välttämätön sillä energioilla ja ei varsinaisesti ole nimeä, mutta se helpottaa kommunikointia. 6. Portinvartija. Pyydä korkeinta ja vahvinta opastasi toimimaan myös portinvartijana, joka luo turvallisen rajan sinun ja henkimaailman välillä. Näillä korkeimmilla energioilla estetään alempien henkien pääsy energiakenttääsi, kun olet avoin. Portinvartija myös estää sinua putoamasta transsiin tai avaamasta yhteyttä, jos ei se ole turvallista. Kysy siis, olisitko portinvartijani? Ja odota, kunnes saat kyllä kautta ei vastauksen. Jos vastaus on ei, kiitä ja etsi uusi opas. 7. Keskustelu. Kun olet löytänyt oppaasi ja portinvartijasi, ala esittää kysymyksiä. Voit aloittaa esimerkiksi yksinkertaisilla kyllä- ja ei-kysymyksillä. Kuuntele ja aisti vastaukset. Kun tunnet, että olet löytänyt tapanne kommunikoida, siirry monimutkaisempiin kysymyksiin. Odota ja aisti vastaukset, jotka saattavat tulla kuvina, välähdyksinä, aistimuksina, harvoin aivan selkeinä ääninä. Selkeät ja konkreettiset kysymykset varsinkin alussa ovat avain selkeisiin vastauksiin. Sinä olet aina vastuussa. Joskus käy niin, että saat monia oppaita. Kokeile silloin tunnistaa ja eritellä niiden roolit. Tee vahvimmasta portinvartija. Osa oppaista saattaa olla vain parantamassa tai rakastamassa sinua. Kaikki eivät ole kanavointia varten luonasi. Jos taas et saa yhtään selkeää opasta, juttele ja toimi, kun sinulla olisi sellainen. Kommunikoi maailmankaikkeuden lähteen kanssa. Älä myöskään jaa pyytämättä kanavoimaasi tietoa, sillä jokaisen ihmisen tärkein opas on hän itse. Muista, että sinä olet vastuussa omasta elämästäsi. Nämä energiat ovat oppaita, eivät elämäsi johtajia. Älä tee niistä jumalia, äläkä anna oman voimasi pois. Perimmiltään kanavoinnin tarkoitus on opettaa sinulle, että sinulla on jo kaikki voima ja viisaus sisälläsi. Mitä on synkronismi? Synkronismista puhutaan, kun tarkoitetaan merkityksellisiä yhteensattumia, jotka tapahtuvat epätoden tuntuisina samanaikaisuuksina. Kuulostaa hankalalta, mutta käytännössä tarkoittaa sitä, kun vaikkapa ajattelemasi henkilö soittaa sinulle tai otat puhelun käteen juuri kun se soi. Pidämme monesti synkronismia pelkkänä yhteensattumana, joka on hieman pelottava tapahtuma. Miten minä tuon saatoin tietää? Tai tämä ei voi olla totta asenteella. Synkronismi käsitteen toi julki psykologinen Carl Jung. Hän sanoi aiheesta muun muassa, että synkronismi on kausaalin universumin periaate, tarkoittaen tällä sekä näkyvää että näkymätöntä maailmaa. Synkronismin yhdistää siis näkyvän että näkymättömän. Jotta tämä on mahdollista, meidän on koettava näkymätön ja se tapahtuu ainakin unitilassa, joka on epäreaalinen kokemus. Uni elää ajan ja paikan ulkopuolella ja se näyttäytyy millaisena haluaa. Samoin tavoin synkronismi sekoittaa näkyvän ja näkymättömän. Ja näin ollen synkronismin kokemus voi olla melkein hyvin mystinen tai taianomainen. Todellisuus moniulotteinen ja erottamattomasti kytköksissä itseensä. Muinaiset mystiköt käyttivät kuvaa monisuuntaisesta verkosta, jota he kutsuivat Ingram-verkoksi. Jos verkko on moniulotteinen, pisteet, missä verkon säikeet yhdistyvät, ovat kuin risteyskohtia, joista voimme päästä koko verkkoon. Yksi nykäisy yhdistää koko verkon. Näin synkronismin periaate toimii. Entä miten luominen? Kun keskitämme aikomuksemme vaikkapa opastuksen saamiseen, pyydämme näitä viestejä ja nykäisemme verkkoa. Samalla hetkellä näkymätön todellisuus astuu linjaan laittamalla juuri oikean informaation ja näkyy esimerkiksi puhelinsoittona ystävältä, joka tuo kaivatun viesti. Tällaisia tapahtuu kaiken aikaa,
mutta sen voi tehdä tarkoituksenmukaisesti. Ilmaise aikomus, keskity ja nykäise verkkoa. Kun laitamme tietoisen, alitajunnaisen ja korkeamman mielen liikkeelle, tapahtuu suuria. Tämä kolminaisuus järjestelee universaalia älykkyyttä toimittamalla meille tarvitsemamme. Kun etsimme synkronismia, se muuttuu taianomaisesti todellisuudeksi. Vastaanottakaa siis kiitollisuudella. 9 merkkiä entisestä elämästäsi. Ajatus siitä, että sielumme tai henkemme reinkarnoituvat, on ainakin 3000 vuotta vanha. Aiheesta on kirjoitettu sekä Intiassa että Kreikassa. Siitä puhuvat myös kelttiset beruiitit. Ajatus on kiehtova. Henkemme ei ole rajattu viettämään vajata 10 vuosikymmentä suluissa, jos olemme onnekkaita kiinni maan päällä, vaan olemme saattaneet elää aiemminkin ja saatamme myös elää uudelleen. Mitä itse ajattelet? Uskotko, että sinulla on ollut menneitä elämiä tai elämää, jonka aikana elämäsi on ollut kovin erilainen kuin nyt elämäsi? Kenties kuuluit toiseen etniseen ryhmään, yhteiskuntaluokkaan tai sukupuoleen. Jos jotkut ajattelevat, että myös mahdollista elää toisen lajin edustajana, vaikkapa koirana, peurana tai kalana. Oletko elänyt jo aiemmin elämää tai ehkä useita? Seuraavat 9 merkkiä kertovat siitä, minkälainen edellinen elämäsi on saattanut olla. Déjà vu. Monet meistä ovat kokeneet hämmentäviä déjà vu-tuntemuksia. Se tarkoittaa yhtäkkistä yllättävää tunnetta siitä, että olemme jo aiemmin kokeneet sen, mitä parhaillaan tapahtuu. Psykologi on jakanut kokemuksia alalajeihin. Déjà vu viittaa tapahtumaan, jonka olemme jo kertaalleen kokeneet. Desasentti tarkoittaa jo tuntemaamme tunnetta, joka herättää ääni tai musiikki. Ja desavits tarkoittaa paikkaa, joka vaikuttaa tutulta, aivan kuin olisimme olleet jo siellä aikaisemmin. Paikka tiedemiehet ja psykiatrit väittävät, että ilmiö voidaan selittää neurologisilla syillä. Toiset miettivät, voisitko nämä oudot tuntemukset olla ohitsekiitäviä muistoja menneistä elämistä. Saatat esimerkiksi mennä taloon tai rakennukseen tai kaupunkiin, jossa et ole koskaan ollut, mutta siitä huolimatta kaikki yksityiskohdat ovat tuttuja. Tiedät, mitä on seuraavassa huoneessa tai yläkerrassa. Tunnet, että olet ollut tässä paikassa aiemmin. Oletko entisessä elämässäsi? Oudot muistot. Tyttärelläni on muistoja lapsuuden tapahtumista, jotka eivät ole koskaan tapahtuneet. Onko hän vain kuvitellut, ymmärtänyt jotakin väärin tai muistanut unta toteen? Vai muistaako hän asioita, jotka ovat tapahtuneet hänelle ennen hänen nykyistä elämäänsä? Ihmismuisti on epälooginen ja täynnä virheitä, ja monilla meistä on varmasti perheeseemme tai ystäviimme liittyviä muistoja, jotka eivät ole tosia. Mutta ovatko ne vihjeitä edellisestä elämästä vai vain vääriä muistoja? Jos aihe kiinnostaa, lue juttu 6 lasta, jotka muistavat aiemmat elämät. Unet ja painajaiset. Toistuvat unet ja painajaiset ovat myös tulkittu muistoiksi tai vinkkeiksi edellisistä elämistämme. Meillä on kokemuksia toistuvasta unesta. Siinä on 2 paikkaa. Tarkoin yksityiskohdin ne ilmestyvät uniin usein kerran vuodessa. En ole koskaan ollut näissä paikoissa. Ensimmäinen oli suuri kaupunki ja kävelen katua alas. Nurkassa on lehti ja karkkikioski ja menemme ostamaan jotain. Sitten jatkan matkaani tietä alaspäin toiseen rakennukseen. Katutasolla oli pieni ravintola, jossa tapaan ystävän ja tutustun joihinkin tyttöihin. Myöhemmin ajattelin, että minun täytyy palata paikkaan katsomaan, ovatko tytöt edelleen siellä. Toinen paikka on pienempi, opiskelijapaikalta vaikuttava kaupunki. Näen tarkasti näkymän yhdestä kadunkulmasta, miltä se näyttää, mitä siellä on ja miten tie viettää alamäkeä ja niin edelleen. Nämä eivät ole muistoja tämän elämän paikoista tai tapahtumista, mutta silti ne palavat uniin. Ovatko ne muistoja jostakin tärkeästä, joka tapahtui edellisessä elämässä?
Joskus myös painajaiset voivat olla heijastumia menneiden elämien traumoista, jotka ovat jääneet läsnä henkeemme ja häiritsevät uniamme. Pelot ja fobiat. Mistä pelkosi ja fobiasi ovat peräisin? Hämähäkkien, käärmeiden ja korkeiden paikkojen pelko vaikuttaa olevan osa ihmispsyykettä ja ne ovat kehittyneet osana selviytymisvaistoamme. Mutta monet ihmiset kärsivät epäjohdonmukaisista peloista. Esimerkiksi veden, lintujen, numeroiden, peilien, tiettyjen värien tai kasvien pelosta. Listaa voisi jatkaa. Ihmisillä voi olla monenlaisia outoja pelkoja. Pelkoja voi saada kurin viettämällä vuosia psykologian sohvalla, mutta ne, jotka uskovat aiempiin elämiin, arvelevat, voivatko pelot olla lähtöisin aiemmasta elämästä. Voiko veden pelko viitata aiempaan hukkumiskuolemaan? Voiko punaisen värin pelko kieliä siitä, henkilö on jäänyt aiemmin elämässään punaisen auton alle? Läheisyys vierasta kulttuuria kohtaan. Yhdysvalloissa saattaa tulla vastaan henkilöitä, jotka ovat syntyneet ja kasvaneet siellä, mutta ovat palavasieluisesti agelofiileja, eli henkilö, jotka ovat lähes pakkomielteisen kiinnostuneita brittikulttuureista. Maailmassa on erilaisia kulttuureista, nykyisistä ja menneistä, äärettömän kiinnostuneita henkilöitä, ja heillä ei ole intohimoa rationaaliseen selviytymistä. Miksi? Yrittävätkö he vain päästä lähelle tuttua kulttuuria, jossa elivät 100 tai 1000 vuotta sitten? Intohimot. Tämä kohta liittyy edelliseen. On positiivista, että meillä on aiheita, joista olemme kiinnostuneita, kunhan ne eivät muodosta pakkomielteiseksi ja häiritse elämäämme. Mutta mistä ne on peräisin intohimokirjoihin, taiteisiin, antiikkiin, muotiin, puutarhahoitoon, teatterin, autoihin, paranormaali-ilmiöihin? Tietenkin nämä voivat olla luonnollisia taipumuksia, mutta voisiko jossain tapauksessa olla kyse yhteydestä menneeseen elämään? Hallitsemattomat tavat. Intohimojen pimeä puoli on hallitsemattomat tavat ja pakkomielteet, jotka ottavat yliotteen ihmisten elämästä ja saattavat johtaa jopa syrjäytymiseen. Joillekin kehittyy tapa sulkea ja sammuttaa valot useita kertoja ennen huoneesta poistumista. Joku taas saattaa kerätä sanomalehtiä korkeisiin pinoihin kotinsa, sillä ei kykene heittämään niitä pois. Kaikilla meillä on ainakin yksi paha tapa, kynsien pureksiminen, juoruamiseen ja vetelehtimiseen. Näillä voi olla psykologisia syitä, mutta toiset arvelevat, että niille voi löytyä syy mennestäkin elämästä. Selittämättömät kivut. Onko sinulla kipuja, joita lääkäri eivät osaa selittää? Sinut saatetaan leimata luulosairaaksi, tai kuten reinkarnaation uskovat ajattelevat, mysteeriset kivut ovat heijastusta kärsimyksistä, joita kohtasit edellisessä elämässä. Syntymämerkki. Syntymämerkkiä on pidetty todistena reinkaatiosta. Erässä tapauksessa intialainen poika kertoi muistavansa Mahanram-nimisen miehen elämän. Hänet tapettiin ampumalla lähietäisyydeltä. Pojalla oli rinnassaan syntymämerkki, joka näytti siltä, kuin ne muistuttavaisivat ampumahaavaa. Tarina tarkistettiin ja tosiaan oli ollut olemassa Mahanram-niminen mies, joka kuoli saatuaan luodin rintaansa. Ruumiin avaustiedotteessa kerrottiin miehen haavoista rinnassa ja ne vastasivat täysin pojan syntymämerkki. Samalla tavalla voi tutkia muitakin myös poikkeuksellisia fyysisiä piirteitä. Itsensä luottaminen. 5 tapaa rakentaa itseluottamusta. On kamala tuntea, että on jumissa siihen liittyvää päättämättömyyttä, pelkoa, motivaation puutetta ja epävarmuutta. Olemme jumissa, koska tie eteenpäin on suuri muutos, jota emme ole valmis tekemään tai on muita tekijöitä, kuten menestymisen tai kritiikkien pelko, joita käytämme rajoittamaan menestymistämme ja laajentumistamme. Vaikka saatamme käyttää ulkopuolisia syitä jumiutumiseemme jatkamiseen, sen varsinainen lähde on sisällämme. Luomme oman
esteemme ja rajoituksemme. Ja teemme sen hyvästä syystä, joka hyödyttää meitä lyhyellä tähtäyksellä. Jos olet jumissa ja haluat oikeasti laajentua siitä pois, sinun täytyy nostaa rimaa muuttamalla uskomuksia, harmonioita ja tapaansi vastaanottaa. Aloitetaanpa. Uskomukset ovat energiankenttämme perusta. Ne ovat ajattelun ruokaa, kun ne luovat ajatuksemme. Kun tunnemme olevamme jumissa, olemme oman uskomusjärjestelmän uhri. Kun se kertoo meille, että me voi siirtyä suurempaan potentiaaliin, korkeampaan taajuuteen tai laajempaan olotilaan. Niin kauan kuin sallimme rajoittavien uskomusten johtaa tietä, vastustamme mitä tahansa transformaatiota. Ja sitten, kun laajennamme uskomuksiamme sisältämään uudelleen todellisuuteen, emme ole enää jumissa vanhoissa uskomusjärjestelmässämme. Harmonia viittaa siihen, miten kanssa luomme ja työskentelemme energian kanssa. Kun olemme harmoniassa, olemme linjassa, jonkin kanssa. Värähtelemme samalla taajuudella, jaamme saman energiaanpolun ja olemme synkronissa tuon todellisuuden kanssa. Ilman harmoniaa mikä tahansa muutos tai transformaatio tuntuu väärältä, mahdottomalta ja olevan ulottumattomissamme. Tunnemme olevamme jumissa. Kun olemme kahden maailman välissä, epämukava mukavuusalue todellisuudessa, jossa emme enää halua olla, ja vielä epämukavampi todellisuus, jossa haluamme olla, mutta joka vaatii merkittävää muutosta uskomuksissa, harmoniassa ja siinä, mitä sallimme itsemme vastaanottaa. Ei tapahdu transformaatiota ilman siihen liittyvää hintaa. Uskomustemme muuttaminen harmoniaan sen lopputuloksen kanssa, jonka aikomuksemme kehoittaa meitä hyväksymään. Siis kun tunnet olevasi jumissa, kysy itseltäsi, mitä yrität välttää uuden todellisuuden luomisessa, joka antaa iloa, täyttymystä, menestystä ja tilaisuuksia laajentaa energiasi harmonian korkeimpaan taajuuden kanssa. Mikä hinta sinun täytyy maksaa uskomusten muuttamiseen ja vastaanottamiseen liittyen? Oletko valmis maksamaan tuon hinnan? Jos et, vältä kaikin tavoin tuota transformaatiota, kunnes olet valmis hyväksymään ilosi ja harmoniasoitumaan tuon taajuuden kanssa, jotta voit luoda sen iloisen ja tyydyttävän elämän, jota aiot itsellesi. Lupaus. Tuisku, Taavetti ja Miumau seisoivat punaisen mökin ikkunan alla ja hytissivät vilusta. He olivat kävelleet pakkasessa koko päivän. Eivät olleet syöneet ja nälkä kurni vatsassa. Taavetti nousi Tuiskun olkapäälle ja kurkisi sisään lumitähtien kirjaamasta ikkunasta. No Tuisku kysyi. Takassa palaa tuli, Taavetti raportoi. Mitä muuta? Pöydän äärestä istuu vanha mummo. Onko se kiltin näköinen, Tuisku tiedusteli. Sillä on harmaa nuttura ja silmälasit. Onko semmoinen kiltin näköinen? Siltä kuulostaa. Taavetti koputti ikkunaa varovasti, mutta mitään ei tapahtunut. Sillä on varmaan huono kuulo. Koputa kovempaa. Taavetti takoi ikkunaan. Älä niin kovaa. Lasi menee rikki, Tuisku sähisi. Kohta ikkunan takaa kurkisti pyöräposkinen mummo, jonka silmät lensivät hämmästyksestä. Sus siunaa, mummolta pääsi, ja hän kiirrytti avaamaan oven. Pian tontut istuivat lämpimässä turvassa hörppimässä kuumaa teetä. Miumau lipitteli tyytyväisenä teevarilta lämmintä maitoa. Justiinsa, justiinsa. Näin kauan sitä piti elää, että saa nähdä ihka elävän tontun. Aina niistä on laulettu ja puhuttu, että ne vilahtelevat siellä sun täällä. Mutta ei elämän päivänä ole minua vastaan ennen tullut, mummo siunaili ja muuttui ensin pelokkaan ja sitten surullisen näköiseksi. Tulitteko te tarkistamaan, olenko minä ollut kiltti? Olen minä ollut kiltti, kutonut lapsille ja lapsen lapsille ainakin 100 paria sukkia ja laittanut paketteja, joihin minä olen leiponut leipää, pullaa
ja muistanut jokaista syntymäpäivää ja nimipäivää, mummo selosti ja tuli hetki hetkeltä surullisemman näköiseksi. Taavetti ahtoi vatsansa viidettä pullapalaa, eikä huomannut mitään, mutta tuisku näki mummon silmänkulmassa kyyneleen, jonka tämä pyyhkäisi nopeasti pois nenäliinalla. Tulevatko lapsenlapsesi jouluna käymään, tiedusteli tuisku varovasti, ja mummo puhkesi lohduttomaan itkuun. Yksin minä joulun vietän, olen viettänyt jo ainakin 10 vuotta, kun ukko kultakin otti ja kuoli, mummo nyyhkytti. Tästä joulusta tulee erilainen, takaan sen, tuisku lohdutti mummoa ja sulki hänet lämpimään halaukseen. Vähitellen mummo rauhoittui ja ojensi kätensä. Sus siunaa sentään. Minä vallan odotin esittäytyä. Olen Eevi. Tosain metsän laidalla, kuusten kätkössä, vaeltaa tyttö Sofis joulun yössä hämärässä. Kulkuset hiljaa kilisee, taivaalla tähdet tuikkii. Enkeli siivillään ympärillä leijuja puiskii. Oi Sofis, maa päällä valta ja joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo. Sofis jatkaa matkaansa lumen peittämään maahan. Jokainen askel vie häntä pyhään rauhaan. Kuiden varjot heijastuu tähtien valossa. Enkeli hyräilee, laulu kaipuu ilmassa. Oi Sofis, maan päällä valta ja joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo tuo. Oi Sofis, maan päällä vaelta ja joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo tuo. Savu nousee hiljaa taivaisiin, joulun laskeutuu. Lähellä metsän henget saapuu ja hänet siunaa Oi Sofis, maan päällä valta ja joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo. Oi Sofis, jatkaa tietään sydän joulun alla. Kulkusten ääni kaipuu vaeltaja yksin, mutta ei vaillaan.